Joo, hyvää iltapäivää minunkin puolestani. Olen siis oikeusministeriön demokratia-, kieli- ja perusoikeusasioiden yksiköstä. Eli tällainen niin riittämä ja käytti sanaa valtioneuvoston alta vastaan ja puheenvuoro, niin tällainen on myös nyt luvassa. Mutta mä ymmärsin, että... Lähempää. Joo, kuuluuko nyt? Joo. Vaaran aina, että minulla on hyvin kuuluva ääni muutenkin, niin sitten jos mä huudan tähän mikrofoniin, niin kellään ei ole kivaa. Mutta tosiaan ymmärsinkin näin, että otsikko on laajempi kuin oikeusministeriön rooli, eli nyt olisi tarkoitus nousta koko valtioneuvoston tasolle ja kertoa tämmöisistä valtioneuvoston politiikkaprosesseista, joita on nyt edellisellä hallituskaudella koordinoitu tuolta oikeusministeriöstä käsin. Eli toisin sanoen puhutaan tämmöistä, että on nyt viimeisimpänä tietenkin tämä valtioneuvoston ihmisoikeusselonteko, mutta mä halusin tuohon kalvoon oikeastaan aloittaa vuoden 2009 valtioneuvoston selonteosta Suomen ihmisoikeuspolitiikasta. Ulkoasiainministeriön valmistelema asiakirja, joka ensimmäisen kerran sisälsi laajemman katsauksen perus- ja ihmisoikeuksien tilaan Suomessa. Ja se oli sellainen aika seikkaperäinen, niin kuin varsin laaja dokumentti, jos näin voisi sanoa. Mutta siinä oli sellainen hyvin konkreettinen seuraus, että kun eduskunta sitten vastasi tähän selontekoon eduskuntakäsittelyn jälkeen, niin siellä edellytettiin, että seuraava hallitus laatii hallituskauden alussa Suomen ensimmäisen kansallisen perus- ja ihmisoikeustoimintaohjelman. Ja painopiste oli nimenomaan siinä, että kansallisella puolella katsottiin, että sieltä puuttuu sellaisia konkreettisia toimenpiteitä, että, joo, että nyt on tehty havaintoja tilanteesta, mutta mitä sitten aiotaan tehdä. Ja sitten päätyi tämän eduskunnankin toimeksiannon pohjalta Kataisen hallitusohjelmaan. Mutta tämä on nyt tavallaan ehkä jollain tavalla mun esityksen sisällysluettelo, niin mä vielä mainitsen ennen kuin hyppään eteenpäin, niin tässä on nämä kaikki muut. Eli toisin sanoen laadittiin kansallinen perus- ja ihmisoikeustoimintaohjelma vuosille 2012 ja 2013. Joku voi kysyä, että miksi tämä oli näin lyhyt. Se johtui siitä, että se eduskunnan toimeksiannon mukaisesti meidän piti myöskin raportoida edelliselle eduskunnalle sen toimeenpanosta. Ja se tapahtui tämän valtioneuvoston vuoden 2014 ihmisoikeusselonteon kautta. Ja nythän meillä sitten tämä sykli... Toivon mukaan ne varmastikin saa jatkoa sillä, että eduskunta on myöskin tällä kertaa sitten kirjelmässään edellyttänyt, että myös seuraava hallitus laatii Suomeen, siis jo jatkumassaan toisen kansallisen toimintaohjelman. Mutta nyt ehkä ensin muutama sana siitä ensimmäisestä toimintaohjelmasta. Ja tosiaan se päätyy hallitusohjelmaan kesällä 2011. Ja kun aikarajaksi oli annettu näinkin tiukka, että pitää myöskin samalle eduskunnalle raportoida toimeenpanosta, se laadittiin hyvin nopealla aikataululla käytännössä sen syksyn aikana ja hyväksyttiin valtioneuvostossa maaliskuussa. Ja se sisälsi tämmöisiä yleisen osan kirjauksia ja yhteensä 67 erillistä hanketta. Mä en tässä mene oikeastaan niihin yksittäisiin hankkeisiin, mutta tietenkin päivän teemaa ajatellen yritän koko ajan niin kuin haarukoida jollain tavalla sitä, että millä tavalla sosiaaliset oikeudet nousee siellä esille. Et tietenkin tässä vaiheessa varoituksena on se, että nämä politiikkatasolla olevat paperit ei ole millään tavalla spesifejä sosiaalisten oikeuksien kannalta. Mutta siellä oli valmistelussa heti selkeästi lähtökohtana, että ei haluttu lähteä tekemään mitään sellaista keinotekoista rajanvetoa, kun puhutaan vaikka KP-oikeuksista ja TSS-oikeuksista, niin niiden välille. Mutta sitten niin kuin hyvin näissä esityksissäkin on käynyt ilmi, niin tavallaan ne keinot ehkä jollain tavalla myöskin oikeuksien tunnettavuus on kuitenkin siinä määrin eri tasolla, että sitten sieltä löytyy myös yksittäisiä mainintoja näiden TSS-oikeuksien puolelta. Ja Riittämäen esityksessä tulikin, eli tämä valtioneuvoston perus- ja ihmisoikeusyhteyshenkilöiden verkosto esille, eli se perustui aivan nimenomaiseen kirjaukseen siinä kansallisessa toimintaohjelmassa, että valtioneuvostotasolla tarvitaan tällainen kaikki ministeriöt kattava verkosto. Ja siinä on tosiaan kaikki ministeriöt mukana ja useista ministeriöistä vielä useampikin edustaja. Ja lisäksi eduskunnan oikeusasiamiehen kansliasta ja oikeuskanslerivirastosta asiantuntijajäsenet. Ja se on kokoontunut säännöllisesti, taisi olla viimeisimmän kirjanpidon mukaan, ehti kokoontua ennen maaliskuun lopussa päättynyttä kauden päättymistään 20 kertaa. Ja siellä on tosiaan käsitelty niin laajalla skaalalla eri ajankohtaisia aiheita, mutta myöskin ennen kaikkea tämän toimintaohjelman seurantaa ja sitten tämä valtioneuvoston selonteon valmistelu oli siellä myöskin agendalla. Ja tästä toimintaohjelmasta teetettiin tämän selonteonkin valmistelua varten ulkopuolinen arviointi,
Ja nämä kaikki löytyy sitten oikeusministeriön sivuilta kyllä, että myöskin se arviointi, täällä on arvioitsija paikalla, niin täytyy tässä välissä kehua, että se on myöskin niin kuin ihan sinälläänkin tärkeä puheenvuoro tässä kansallisen perus- ja ihmisoikeuspolitiikan kehittämisessä Tampereen yliopiston julkisoikeuden laitoksen valmisteleva. Ja tosiaan sitten lupasin, että jonkinnäköinen johdanto kuitenkin siihen, että millä tavalla sitten TSS-oikeudet nousi esille siellä toimintaohjelman valmistelussa, niin tässä ensinnäkin iloisesti niputetaan nyt tulevaan tämä TSS suoraan lyhenteillä. Ja todellakin ihan sanoisin ehkä tähän niin kuin ennen kuin menen noihin yksittäisiin havaintoihin, niin sellaisen, että näistä niin kuin tarkka lukija voi nopeasti sanoa, että kaikkiin näihin ei suinkaan vastattu siinä toimintaohjelmassa ja sen 67 yksittäisessä hankkeessa. Mutta halusin nostaa nämä kuitenkin sen takia, että nämä on niitä yleisen osan havaintoja, joissa todettiin, että tämän tyyppisiä ongelmia meillä kansallisesti ainakin on. Ja erityisesti sosiaalisten oikeuksien kannalta nousi tarve vahvistaa perus- ja ihmisoikeuskasvatusta ja koulutusta, koska vaikea ottaa sen valmistelussa huomioon oikeuksia, joita ei tunneta riittävästi. Myöskin tarve vahvistaa oikeusperustaista ajattelua hallinnossa ja omistajuutta oikeuksien turvaamisesta. Tässä nostettiin esille etenkin alue- ja paikallisviranomaisten rooli, mutta ei tässä nyt millään tavalla niin kuin keskushallintokaan voi niin kuin hekseleitä paukutella, vaan että kyllä niin kuin varmasti tämän tyyppisellä ajattelun vahvistamisella on tarvetta ihan joka puolella. Sitten todettiin, että erityisesti TSS-oikeuksien kohdalla keskeistä on viranomaisten resurssipulasta seuraavat ongelmat. Eli todella useissa havainnoissa todettiin, että joo, no kyllä me nyt tiedettiin, että näin pitäisi tehdä, mutta ei ole henkilökuntaa, ei ole riittävää budjettia, tämmöisiä niin kuin hyvin tavallaan käytännön järjestelyihin liittyviä ongelmia. Yhtenä kokonaisuutena, ja tässä oli taustalla erityisesti ylimpien laillisuusvalvojien havainnot, nostettiin esille myöskin kunnallisten palveluiden yksityistämiseen tai ylipäänsäkin palveluiden yksityistämiseen liittyvät tilanteet. Et niissä ei myöskään aina ole sitten riittänyt tavallaan se arviointi, että mitä se sitten käytännössä tarkoittaa henkilöiden perus- ja ihmisoikeuksien toteutumiselle. Ja sitten tosiaan siellä toimintaohjelmassa en mene niihin yksittäisiin hankkeisiin, koska ne jakautuu kaikkien ministeriöiden hallinnon aloille, mutta siellä on sitten myöskin eräiden TSS-oikeuksien toteutumiseen liittyviä ihan konkreettisia hankkeitakin. Ja sitten tähän, miten meillä nyt ajan? Joo, jatketaan, ettei ylitä aikaa. Eli toisin sanoen sitten tähän valtioneuvoston ihmisoikeusselonteon valmisteluun. Ja taustalla, niin kuin sanoinkin, oli se sama aikataulu toimeksianto, eli eduskunnalle täytyy ehtiä raportoimaan. Ja sitten siellä annettiin myöskin sellainen sisällöllinen toimeksianto sen verran, että todettiin, että sen selonteon pitää painottua Suomen kansainväliseen toimintaan, mutta sisältää arvio kansallisen toimintaohjelman toimeenpanosta. Tämä on myöskin ulkoasiainministeriön johdolla valmisteltu asiakirja, mutta meillä oli käytännössä sellainen työnjako, että sillä oli valtioneuvoston verkostolla, jossa olen itse sihteerinä, tai olin siis maaliskuun loppuun asti tietenkin, niin oli keskeinen rooli siinä valmistelussa. Ja sitten myöskin meillä oli ulkoasiainministeriön kanssa työnjako, että oikeusministeriö käytännössä kokosi näitä kansallista toimintaa koskevia osioita. Semmoisena ehkä johtotähtenä, jos näin voisi sanoa, oli selonteon valmistelussa, oli tarve vahvistaa kansainvälisen ja kansallisen toiminnan koherenssia. Tämä ei ole todellakaan mikään kansallinen innovaatio, vaan esimerkiksi EU-puolella puhutaan tällä hetkellä todella paljon siitä, että uskottavuus kansainvälisessä toiminnassakin kärsii, jos samat kysymykset ei nouse kansallisella tai EU-tason agendalla esille, ja vielä vähemmän, jos niitä asioita ei hoideta kuntoon. Ja tässä on sitten yritetty näiden temaattisten osioiden kautta, joita tässä selonteossa oli 4, niin nostaa 4 erityisteemaa esille, joissa katsottiin, että on olemassa sekä kansallinen että kansainvälinen ulottuvuus, ja lisäksi katsottiin, että ne jäi siinä toimintaohjelmassa ehkä liian vähälle huomiolle. Nopeasti vielä palaan noihin 2 muuhun osioon, eli tosiaan siellä käsitellään myös perus- ja ihmisoikeuksia EU:ssa. Se on aika lailla, jos sanoisi sellainen ehkä tietyllä tavalla niin kuin EU:n sisäiseen EU-valmisteluun liittyvä teknisempi jakso. Eli sieltä ei kannata hakea sellaisia niin kuin Suomen EU-poliittisia linjauksia, vaan enemmänkin siellä on pohdittu sen tyyppistä, että miten voidaan vahvistaa perus- ja ihmisoikeusosaamista EU-asioiden hoitamisessa, ja että mitkä on taas tavallaan niin kuin EU-toiminnan vaikuttamismekanismit. Mutta siis tärkeä keskustelu sekin, ja haluaisin mainita, että silläkin on toki liittymiä myös päivän aiheeseen. Kansallisen toimintaohjelman toteuttaminen sen ulkopuolisen arvioinninkin pohjalta
Ja verkoston toiminnan kannalta katsottiin, että millä tavalla ne toimintaohjelman tavoitteet on toteutuneet, ja päädyttiin suosittelemaan sitä kautta, että seuraava hallitus laatii Suomen toisen kansallisen toimintaohjelman. Ja siellä on sitten tosiaan myöskin näistä niin kuin lausuntovaliokunnista tärkeitä huomioita siitä, että millainen sen seuraavan toimintaohjelman pitäisi olla. Näistä temaattisista aiheista haluaisin, ne nyt näkyy tuossa otsikkotasolla, mutta mainita sen, että nimenomaan taloudelliset, sosiaaliset, sivistykselliset oikeudet valikoitui yhdeksi näistä erityistarkastelluista teemoista, ehkä sen takia, että ne on perinteisesti ollut vahva kärki Suomen kansainvälisessä ihmisoikeuspolitiikassa. Ja sitten monesti mietitään, että millä tavalla, että me ei välttämättä käydä ollenkaan samantyyppistä keskustelua kansallisesti. Eli tämä oli ehkä yksi klassinen esimerkki, missä se ristiriita voi jollain tavalla sanoa, että se on ehkä suuri, ainakin retoriikan tasolla. Ei niin, että meillä olisi erityisen heikko tilanne sosiaalisten oikeuksien toteutumisessa, niin kuin hyvin tiedetään, että globaalissa mittakaavassa meillä on monet asiat aivan erinomaisesti, mutta se, että ehkä se oikeudellinen velvoittavuuskeskustelu puuttuu siitä, että meillä käydään enemmän semmoista yleisempää, niin kuin hyvin tiedetään, nyt puhutaan taloustilanteesta, puhutaan hyvinvointivaltion turvaamisesta, mutta se, että ne oikeudelliset velvoitteet olisi siellä mukana, niin ehkä jollain tavalla jää puuttumaan, ainakin näin asiaan käsittelevien virkamiesten näkökulmasta. Sitten se, minkälaisia havaintoja siellä selonteossa sitten konkreettisesti tehtiin, niin kuin Paulin avauspuheenvuorossakin todettiin, niin taloudellinen tilanne on tietenkin sellainen, jota on aika vaikea ohittaa. Ja se on tavallaan niin kuin tärkeä myöskin pitää se keskustelu jollain tavalla, että voidaan tehdä tehokasta kansallista politiikkaa, niin myöskin vahvasti sidoksissa tiettyihin reunaehtoihin, koska niitä on vain vaikea ohittaa. Niin kuin huomattiin, että kaikissa konkreettisissa hankkeissa ensimmäisenä kysytään taloudellisia vaikutuksia ja vasta sen jälkeen sitten mahdollisia muita vaikutuksia. Toiseksi nousi esiin huolena alueelliset erot oikeuksien toteutumisessa ja mahdolliset aukkokohdat ja perusturvan riittävyys. Eli nämäkin aiheet, joita on tänään toisissa puheenvuoroissa sivuttu. Eli kyllä niin kuin valtioneuvostotason tasolla tavallaan tiedostettiin tämmöisessä hallituksen yksimielisesti hyväksymä paperi, eli että tämän tyyppisiä kehittämisalueita meillä on. Ja myös ennen kaikkea osaamisen vahvistaminen, mikä sitten johti siihen, että siellä on perus- ja ihmisoikeuskasvatuksen ja koulutuksen puolella aika paljon konkreettisia kirjauksia. Ja tämä temaattinen jakso sisältää 4 kehittämislinjausta TSS-oikeuksien toteutumisen vahvistamiseksi. Yksi liittyy Suomen kansainväliseen toimintaan, eli vahvistetaan sitä aiempaa toimintalinjaa. Ja toinen oli viranomaisyhteistyön ja tiedotuksen vahvistaminen. Ja tässä mainittiin esimerkkinä nimenomaan tiedottaminen näistä niin kuin valitusmekanismeista, yksilövalitus ja sitten järjestökantelumahdollisuudesta, että niitä entistä aktiivisemmin käytettäisiin, koska se myöskin tietenkin lisää sitten sitä painetta viedä asioita eteenpäin. Vaikutusarvioinneista puhuttiin. Ja sitten siellä on myös tällainen yleinen edellytysten turvaaminen. Ja tämähän tietenkin käytännössä tarkoittaa resursseja. Ja hienoa, että se on siellä mukana. Koska tästä sitten myöskin eduskunta vastasi, saatiin kirjelmä, olikohan se nyt helmikuuta sitten, meni aika pitkälle lähelle vaaleja. Ja kirjelmässään eduskunta edellyttää, että valtioneuvosto laatii seuraavan vaalikauden alussa kansallisen toimintaohjelman, eli käytännössä Suomen toisen kansallisen toimintaohjelman. Ja lisäksi edellyttää, että valtioneuvosto toiminnalla ja taloudellisten voimavarojen kohdentamisella toteuttaa aktiivisesti selonteon linjauksia. Eli juuri näitä, mitä tässä aiemmin sanottiin. Että tämähän on joka tapauksessa, että vaikka se meni nyt vaalikauden loppupuolella, niin tässä haetaan tavallaan Suomen perus- ja ihmisoikeuspolitiikan pidempiä linjoja. Ja tässä on nyt eduskunnan vahva tuki sille, että laaditaan seuraava toimintaohjelma tältä pohjalta. Niin ehkä tämän voi käyttää tämmöisenä pienenä mainospalana, että jos teilläkin tulee työssä sellaisia tilanteita, niin kyllä tämä ihmisoikeusselonteko on kuitenkin ihan painava dokumentti, jota voi käyttää tukena. Ja tosiaan aikakin on pian loppumassa, mutta myöskin ihan sellaisia yleisiä huomioita siitä, että mitä me pystytään tai uskalletaan tässä vaiheessa sanoa seuraavasta toimintaohjelmasta. Se on tietenkin ennen kaikkea seuraavan hallituksen käsissä ja millä tasolla se sitten sinne, kun ensin saadaan hallitus ja sen jälkeen ehkä hallitusohjelma, meneekö se sitten konkreettisesti loppukesään, että minkä tyyppisiä kirjauksia sinne tulee. Mutta varmasti ihan jo eduskunnan toimeksiannonkin pohjalta on selkeää, että se pysyy konkreettisena, suhteellisen tiiviinä
ja pyritään tekemään myös aiempaa fokusoidumpi. Eli sinne valitaan varmasti semmoisia kärkiä, joihin sitten myöskin yritetään panostaa kunnolla. Valmisteluvastuu oikeusministeriöllä ja tälle jatkokaudelle asetettavalle valtioneuvoston verkostolle on kaavailtu tässä roolia, eli niin valmistelussa kuin sitten varmasti seurannassakin. Mutta nyt meillä on ehkä toivottavasti aikaa, jossa muutama kysymys. Tänne tulee loppuun tämmöinen aiheeseen etäisesti ei Suomesta oleva kuva. Mä ajattelin vaan. Joo, kiitos esityksestä. Kommentti ja kysymys. Aika paljon tuossa ilmeni tätä kasvatus- ja tietoisuuden nostamista ja koulutusta. Nehän on ihan kosmeettista ja ihan oman tunnon paikkaamista suurin piirtein mun mielestä. Ja, se on ihan, onhan se tietysti tärkeätäkin, mutta enempi kaipaisi jotain toimenpiteitä. Ja sitten kysyisin sulta, että kun on listattu näitä vähemmistöjen oikeuksia, niin miten te reagoitte ja mikä sun mielipide on tähän, että perusturva on liian matala ja se on sitä on kritisoitu jo näissä toimielimissä. Joo, vastaan suoraan. Kyllä vahvasti lähdetään valtioneuvostossa siitä, että kasvatus ja koulutus on mitä suurimmassa määrin konkreettinen toimenpide. Ja etenkin jos sitä vahvistetaan, että mä luulen, että täällä todennäköisesti seuraavassa puheenvuorossa tulee, niin tulee varmasti enemmänkin sitä kasvatus- ja koulutuspuolta, koska ihmisoikeuskeskus on laatinut semmoisen kattavan kansallisen selvityksen. Ja tällä hetkellähän tilanne on, niin kuin siellä selonteossakin aika suoraan todetaan, että järjestöt on kantaneet Suomessa ison vastuun. Ja valtioneuvostolla ei ole ollut semmoista vastaavaa keskitettyä koulutusta. Että tässähän puhutaan myöskin, kun puhutaan laajemmin perus- ja ihmisoikeuskasvatuksesta ja koulutuksesta, niin aivan muusta kuin sellaisesta, että kouluissa esimerkiksi kerrotaan, että ihmisoikeudet on kivoja, vaan että kyllä me lähdettiin siitä, ja niin kuin selonteon kirjauksetkin lähtee laajalla skaalalla, että siellä on tosiaan opetuspuolen lisäksi mukana esimerkiksi viranomaisten koulutus ja ihan lainvalmistelijoille järjestettävä koulutus, jolloin kyse on nimenomaan esimerkiksi hallitusten esitysten säätämisjärjestysperusteluista ja sellaisista varsin teknisistä työvälineistä, että ne perusoikeusongelmat pystyttäisiin tunnistamaan jo ennen kuin se esitys viedään sinne eduskuntaan ja sitten perustuslakivaliokunta huomaa, että hopsan, että ei tämä taidakaan mennä ihan näin. En tosiaan halua liikoja lupailla, että tämä on nyt seuraava hallituksen käsissä, että minkä tyyppisiä resursseja me esimerkiksi saadaan tähän konkreettiseen toimintaan. Mutta nämä on niin kuin tässä vaiheessa alustavia ajatuksia. Ja sitten tuohon perusturvan tasoon mä ehkä näkisin, että mun henkilökohtainen mielipide ei ole tässä nyt sitten valitettavasti se, mikä vie asioita eteenpäin. Tämähän ei ole oikeusministeriön alallekaan kuuluva asia, mutta halusin nostaa sen esille sen takia, että se nousi selkeästi siellä valmistelussa esille. Joo, tähän toimintaohjelmapuoleen, minkä ehkä tunnen tosiaan turhankin hyvin, olen toimintaohjelma-arvioija, jota Kaisa tuossa kiittelikin. Toimintaohjelmahan oli hirveän ilahduttava sikäli, että se perustui hallitusohjelman nimenomaiseen kirjaukseen, mutta sehän oli myöskin hirvittävä pettymys siinä mielessä, että kun me katsottiin hallitusohjelmasta strategista toimeenpanosuunnitelmaa, jossa oli niitä iloisia hymynaamoja ja sitten oli niitä surullisia naamoja. Surulliset naamat ei saanut yhtään rahaa ja iloiset naamat sai rahaa. Kiva, silleen, kiva asiakirja. Niin mehän oltiin siis tähän koko toimintaohjelma sijoittu sinne niin kuin surullisen naaman puolelle, eli toteutettiin ilman mitään erityisiä resursseja. Samaten jos me mietitään sitä, että viime kaudella hallitus toteutti merkittäviä rakennepoliittisia päätöksiä, joihin ei myöskään sisälly minkäännäköistä perus- ja ihmisoikeusarviointia. Ja jos käsitin oikein, niin tämä sinänsä hyvin toiminut perus- ja ihmisoikeusyhdyshenkilöiden koordinaatiotyökään ei varsinaisesti ulottanut itseään tänne niin kuin rakennepoliittisen päätöksenteon puolelle. Missä määrin niin kuin nämä epäkohdat, jotka viime kaudella havaittiin, niin on niin kuin mahdollisesti korjaantumassa tässä tulevan hallituksen toivottavasti entistä paremmassa ja ihmisoikeuksia enemmän edistävässä toimintaohjelmassa, joka meillä varmaankin tuossa hallitusohjelman jälkeen ilolla polkaistaa käyntiin. Joo, kiitoksia. Vaikea kysymys täytyy myöntää.
aika nopeasti siinä valmistelussakin jo havaittiin, että se meidän aikataulu oli silloin varsin epärealistinen. Eli syksyllä 2011 juhannusviikolla saatiin hallitus, kesälomien jälkeen aloitettiin työskentely, jonka jälkeen aika nopeasti ministeriöstä tuli viesti, että jos ensi vuoden alussa, eli siinä seuraavan vuoden alussa täytyy aloittaa, niin eihän niin kuin mahdolliset hankkeet ollut millään tavalla budjettisuunnittelussa mukana. Ja tämä nousikin siinä arvioinnissa hyvällä tavalla esille, eli että minkä tahansa suunnitelmallisen toiminnan täytyy olla jollain tavalla kytköksissä budjettiin, ainakin jos sillä halutaan lisää resursseja. Et osa toki lähdettiin siitä, että ohjelma tehdään ja hienoa, että saatiin sellainen tehtyä, mutta se on aivan totta, että kyllä ne mitä sinne tuli ihan aidosti uusia hankkeita, niin ministeriöt on niissä lahjakkaasti improvisoineet ja nostan hattua heille, jotka sellaisen pysty tekemään. Eli että sinne saatiin myöskin uusia hankkeita ihan tavallaan sen voimalla, että kyse oli keskeisestä poliittisesta asiakirjasta. Ja nyt tässä on tosiaan lähdetty siitä, että seuraava toimintaohjelma on meidän kaikissa suunnitelmissa mukana seuraavalle hallituskaudelle ministeriön yhtenä. Näitähän nyt yritetään rajata muutenkin kaikennäköisten ohjaavien asiakirjojen määrää, mutta me lähdetään siitä, että on meidän ministeriölle tärkeä. Ja sitten varsinkin täällä verkostossa on tietenkin, että siinä on ollut kaikki ministeriöt mukana valmistelussa. Ja hartaasti toivotaan, että se on mukana myös muiden ministeriöiden, että tämmöisiä keskusteluja on käyty, että myös muiden ministeriöiden suunnitelmissa. Ja että toki monenlaisia ajatuksia on nyt jo vireillä, että mitä siellä toimintaohjelmassa voisi olla. Eli kyllä mä näkisin, että meillä on siinä mielessä parempi tilanne, ja todennäköisesti se aikataulukaan ei ole aivan yhtä tiukka tällä kertaa. Ja sitten tosiaan siitä hallitusohjelman seurannasta, jos voi niin loppukevennyksenä sanoa, niin itse asiassa se tilanne oli vielä lohduttomampi, koska siellä hymiönaamassa meillä on sellainen toinenkin liikennevalo, missä on niin toteutunut siinä kiikunkaa, kun ei toteutunut, niin siellä oli itse asiassa tavoitteena ainoastaan tehdään toimintaohjelma, jolloin me oltiin toteutettu jo vuonna 2011, jonka jälkeen siellä oli hymyynaama. Mutta kuten sanottu, että seurantatyökalut on aina teknisiä työvälineitä ja niitä voi kehittää. Ja sitten tästä rakennepoliittisesta päätöksenteosta ja valtioneuvoston verkostosta, niin sanoisin ehkä realistisesti, siitä me ollaan vielä aika kaukana. Et täytyy tavallaan, että tämä verkosto on nyt asetettu, se tunnetaan suhteellisen hyvin ja tosiaan näiden meidän asiakirjojen kautta sillä on saatu myös poliittista tukea, mutta ei me ehkä voida siltikään niin kuin koko maailmaa kahmia, vaan kyllä enemmän ne toimenpiteet on semmoista osaamisen lisäämistä. Ja tässä on myös tärkeää muistaa sekin, että silloin kun tämä verkosto asetettiin, niin siihen liittyy myös jonkun verran pelkoja. Että tuli sellaista ajattelua, että onko tämä nyt niin, että ministeriöissä ei sitten kukaan muu hoida perus- ja ihmisoikeusasioita, kun meillä on tämä yhteyshenkilö. Ja siinä oli mun mielestä tärkeä viesti heti alusta asti, että ei missään nimessä. Että perus- ja ihmisoikeuksien turvaaminen, niin kuin sanottiin, perustuslain 22 pykälän mukaan niin jokaisen virkamiehen työtä. Että tämän verkoston tehtävät on muualla ja on nimenomaisesti määritelty. Että tällä linjalla varmasti jatketaan. Ja mä näkisin, että yksi kehittämisalue, hyvä tulee edes tässä kommenteissa, on tosiaan tämä niin systemaattisen seurannan vahvistaminen, mikä Riittamajan puheenvuorossa tuli. Eli on ajateltu, että siellä verkostossa on nytkin käsitelty kansainvälisiltä sopimusvalvontaelimiltä saatuja loppupäätelmiä ja suosituksia. Ja tämä on sen tyyppinen tehtävä, jota on syytä vahvistaa, koska se koskee kaikkia ministeriöitä. Ja siinä nähdään, että on sellainen ihan kiistaton lisäarvo sille työlle, mitä ministeriöt jo nyt tekee. Kiitos.